ihan varustukseen liittyen tuollaiselle pitkälle matkalle, niin miten pitäisi pukeutua? No tietysti kelin mukaan, ilman mukaan, niin kuin oli puhetta, että, mutta se, että jos lähdetään niin kuin liikenteeseen, niin ensin pannaan alle tämmöiset jotkut tuulensuojahousut, ettei sukukalleudet palellu ja sitten alukerrasto, hyvä kerrasto semmoinen, joka on tarkoitettu ihan liikkumiseen, ettei ei mitään tämmöisiä pitkiä kalsareita, vaan ihan liikkumakerrasto. Sitten yleensä mä käytän tämmöistä Lurex-hiihtopukua, niin kuin kilpahiihtopukua. Ja kyllä se yleensä riittää. Mutta sitten jos lähdetään niin kuin tuolla tavalla kuntohiihtomielessä vähän rauhallisemmin, niin ylävartaloon voi sitten laittaa tämmöisen yhden takin, jossa on ehkä tuulta pitävä tämä etupuoli ja hengittävä takapuoli. Niin se on mun mielestä aika riittävä varustus. Sitten jos on oikein vilukissa, niin sitten voi myös sitten jalkoihin laittaa kolmannen kerroksen, eli sen alukerraston ja hiihtopuvun ja sitten siihen sen tuulipuvun vielä päälle. Ja sitten hanskat riittävän hyvät, koska sormet on ne, mitkä alkaa ensimmäisenä paleleen, kun tulee sippi. Ja. Että se on semmoinen asia. Ja samoin sitten pipo kelin mukaan, että silloin kun on pakkasta, niin pannaan semmoinen, missä on korvat suojassa. Ja niin kuin nyt on hyvä ilma sillä tavalla, niin ei tarvitse korvia suojata. Hiihtolasit on hyvä olla, jos on herkät silmät. Ja siinäpä se oikeastaan on, että hyvin perusvaatetus. Mutta sekin on taas tullaan siihen, että kannattaa hakea itselle se hyvä vaatetus jo siellä harjoitellessa. Ja. No entä sitten sinne, kun lähdetään 50 tai 70 painamaan eteenpäin, niin pitääkö ne itse suoritukseen tai tapahtumaan tai tavallaan? No siis yleisestihän tämmöinen niin kuin juottopisteet, niin nehän kuuluu osallistumismaksuun. Eli siellä on tietyn väliajoin juottopisteitä, mistä saa sitten myös energiaa juomaa ja syötävää. Mutta ehkä olisi hyvä ottaa joku oma juomavyö, mihin saa semmoisen pienen varajuoman, jos se tiltti iskeekin siellä juomapisteiden välissä. Sinne olisi hyvä ehkä laittaa joku energiapatukka mukaan. Ja sitten jos perinteisellä tyylillä liikkuu, niin pitovoide ja korkki, koska keli voi aina vähän muuttua, voide voi vähän kulua. Et voi sitten lisätä sitä voidetta, jolloin ei tule sen takia sitten tenkkapuo. Näillä oikeastaan yksinkertaisilla metodeilla, niin mä luulen, että 50 varsinkin alkaa olla aika helppoa leikkiä.